No niin, päivää taas kaikille. Se on kana täällä, terve. Syökää kanaa. Joo, tosiaan nyt lähdetään ajamaan ja lähdetään sinne, minne luvattiin viimeksi. Eli ajetaan se mestaruuskappi loppuun ja varmaan sitten jakso on sen verran pitkällä jo, että voi ihan lopettaa. Eli tänään tämmönen jakso, missä ajetaan kilpaa ihan niin kunnolla. Ei mitään muuta. Jos jää aikaa loppuun, niin sitten voidaan kahtoa niin muita kisoja tai jotta semmosia erikoisuuksia, mitä Lamapissa on. Joo, continue eventti. Eli tämä on oikee kappi, tunti oikeaan paikkaan ja eikä vaan nyt niinku vyöt kiinni ja menoks. Joo, kana vastaan muut. Saa nähdä, miten kana lentää tänne. Ja tästä se lähtee. Noin. Ja eikä vaan nyt on niinku tänään tavoitteena voitto. Tästä kokonaiskapista ei niinku välttämättä yksittäistä tarvi voittaa, kun nyt voittaa tämä kapi, se riittää mulle. Niin saa jottaa hyviä palkintoja varmaan sitä. Niin tänään nyt ajetaan ekakisessa vaikka viien joukkoon, niin se riittää mulle. Oi. Ja tietenkin riippuu miten sitten muut ajaa. Nyt jää tietysti vähän jälkeen aika huonosti, kun törmättiin tuohon auton perään. Oli huono tuuri. No. Neliveto laulamaan, niin nähdään, mihin tästä on. Oi, kahdella renkaalla. Kaasuva ohitus nyt äkkiä. Mennään immuun tuohon mun nelonen silmään ja joo, tästä ei ainakaan voittaa, tämä on niin lyhyt. Ei tule voittoa tästä. Mutta joka sijaan on niinku kupissa eteenpäin. Niinku meidän johtoa pidättämään joka piste. Mennään täältä. Hyvin kun ollaan saatu kiinni näitä. Vai käänny nyt. Mä et oikein käänny tämän auto niinku pitäis. Ollaan 7. Sai jäi vähän liian kaukana. Tässä viiden joukkoon päästä. Kiihy nyt romu, kiihy please. Niin sitä. Menee helvettiin sitä eestä, kiitos. Nyt ollaan 5. Ollaan tavoitteessa. Nyt joka asia on vaan tästä. Tässä on niinku vaan plussaa meille. Niin, nostaa jo 3. Ollaan palkintopalilla, jes, kyllä. Pokaali saahan tästä kotiin varmaan muistoksi. Ja nyt se on muuttossa eessä jyrännyt kaikki nuo ajat pois tieltä. Se on meille etu se. Nyt on tärkeä saattaa hyvä kiihdytys imussa. Nyt ollaan imussa. Riittääkö? Ai, kun suutti, ei nyt oli tosi tiukka kilpailu. Joo. Tekeilläpäin, katsotaan. Oi, nyt on lähellä. Tuo niinku ykkössijalla oleva taisi voittaa, tai niinku mikä on kakkosena, nyt ollaan niinku 4 joholla vaan. Tuo oli paha. Nyt pitää pistää mieleen nämä 2 autoa tästä, niin pitää niinku ensin saada kiitata pois pelistä. No niinku pakko niinku saa pelistä pois sitten. Joo, hyvä palkinto. Aika huono kyllä oli, 2 000. Nyt saa spinni, nauttikee tästä. Niinku vaan pyörimään. Vai pyöriikö nyt ollenkaan? Kyllä se tuli, kiitos. Joo, mitä tulee? Just, kiitos. Se oli sitten semmonen. Ja nyt tästä vielä on 2 kilpailua jäljellä. Ja niinku tämä oli 1 ja tämä on tulla, tämä on viimeinen sitten varmaan. Niin mennään tänne nytte. Ja niinku nyt on sitten nostettava panoksia. Nyt ei kelpaa 5, mutta on niinku pakko olla oikeesti 2 joukossa. Tämä kupin voitto niinku on mulle elämä. Elämä ja kuolema. Niinku välinen asia nytte. Jos voitan, niin elämän jatkuis havia, niin mä kuolen pois sitten. Joo, on taas juttua. Mitenkäs teillä on mennyt tämä peli? Ootteko vielä nostanut ja miten niinku muuten? Ootteko minkä levuusia ja onko paljon autoja kerätty? Kertokkeen ihmeessä kommentteihin. Nyt tämmöseen maassa tämä auto olisi hyvää. Tämmösen pienen mutavelliin. Ihan omia. Noi.
niin siltä vaan lumberjackia tulee joka tuutista. No, vielä on matkaa vähän päästä oijottaan. Recalculating route. Ja tästä vasempaan näin, tänne justiinsa. Tämä niin kisa varmaan tuota kaivokselta lähtee, kun menikö se kaivos jo? In 400 meters, turn right. Eli joo, se on täällä, joo. Eli nyt tämä kisa lähtee tätä kaivokselta, no niin. Eikö vaan tänne? Turn around when it is safe to do so. Se on täällä niinku allalla. Joo, nyt tässä on ehkä hyvä paikka niinku, tämä alkaa tästä. Niin mä saan jonkun autun tuonne työnnettä tuonne jorpakkoon ehkä. Hää? Ei. Tämä ei oo oikee. Tämä on väärä. Hetkinen. Niinkö mikä se nyt on? Tämähän se oli. Onko niinku crossköynty? Mikäs tämä on täällä? Tämä on ainakin oikee. 422 päivää, 422, okei. Niinkö... Ei se tämäkään, se oli, sehän oli tämä. Tämä linja tässä, tämä ei ainakaan oo. Eikö? Ei. Nyt tuli muuten ajatuskatko. Oliko se täällä? Hirtti siiries, mikäs tämä on? Crossköntry. No tämä on se oltava. Niinkö mitä ihmettä? Soolo. Aha. En halua kuitata tosta. Mitä ihmettä? Jaahas. Oliko se tämä sitten? Ei. Tämä on dirtti siiries. Eikä se täällä ollu. Eiköhän tuli tähän. No mennään tänne sitten, koska... Niin kun tämä ei toimi jostain syystä, niin... Eikä vaan nyt tuonne ainakin yhteen varmaan paikka, missä mä tiedän, että tuolla on tuo kisaa. Eli eikä vaan takaisin ajaamaan tuonne. Ja nyt tässä samalla sitten voi antaa mappia tästä tutkia. Näitä metiiköitä tällä matkalla. Sillä on niinku boardi heti, kyllä. Kannatti lähteä kisasta pois, että onneksi oli väärä kisa. Niin, saatiin fast traveli, se on puoliväli ylitetty siinä jo. Ja vaan sitä metään läpi mennään. Niin. On kyllä tuo kana aika... Kana-asu on kyllä mahtavaa. Tai on varmaan kukka-asu, mutta... Eihän tuo... Eikös tuo kana ole oltava? No mikäli olokkaat. Saattiin levu, jes. Eikö mä ollut jo 5-9? Jahas. Katsotaanko mennä spinni. Ei. Ei tuo jo vanhaa tietoa tuo. No, mutta. Nyt tässä menee hetki, kun mä tänne pääsin perille. Mutta niin en nyt rupee leikkaamaan kuitenkaan mitään videoa, koska tämä on niin mukava tällä ajellakin. Mitä tää mappia näytellä teille. Ui, nyt on kunnon vaavit. Eikö vaan asfaltille ja... Nyt on niinku nopeasti ollaan perillä kohta. Ai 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 ai. On vielä niinku 3 kilometriä matkaa, ei oo pahaa. Onko täällä niinku mitään... Semmosia... Boardeja täällä. Ei täällä olla. No, kuunnella haamarssia. Niin, täällä on pakko olla merkki täällä. Ei ollu. Aha. Niin tyhjä paikka se. Nyt tässä otetaan vähän oikoreittiä täältä. Mennään näiden naapurin peltojen läpi. Tänne niinku hän jonnekin järven rantaan se reitti näytti. Aha, nyt tässä navigaattori omiaan sekoilleen. Ei kiinnosta olla oikealla tiellä kuitenkin. Ai ai ai, paistu lampaatti yli ajamaan. Entäs sitten? Ai ai, kyllä osuutti, hipaasti sitä. Ei sentään veri lentänyt.
Joo, sillä se näkyykin nyt tuo määränpää. Ja nytten sitten oltava tosi hyvä kilpailu, ei yhtään virrettä saa tehdä ja... Tai sitten jos tekee virrettä, niin toivottavasti että muut on meidän takana ne kärkimiehet. Tai niinku mitkä on meidän lähellä. You have arrived at your destination. No niin. Tämä on niinku... Joo, tämä on jo Cross Country -sarja. Jos on niinku ykkönen, niin saa superspinnin palkinnoksi. Eli nyt tämän jälkeen vielä yksi kilpailu, eikö siinä ollut? Oliko tämä jopa viimeinen? Tämä voi olla muuten viimeinen kisakki. Ja nyt niinku näette tuossa vieressä on kaksi oranssia autoa, niin niitä on oltava meidän takana nytten. Ja nyt on neljä, jahas. Kukaan sitä en tiedä kyllä nytten. Ja kyllä mä nimestä muistan. Nimestä muuten ehkä saattaa muistaa, se on samaa nimisiä täällä. Elää tulee nyt siihen eteen, please. Täällä on maksettuja kuskia blokkaamassa minua. Eestä nytten, please. Sillä menee käreissä nuo... Joo, ne on tällä käreissä ne... Moi saamari. Nyt vauhtia. Ne on tosi pitkä ne karannut nuo kaksi. Ai ai ai. Taisi tulla tuntiturpaan näköjää. Joo. Niinku miten nuo pitäis saa kiinni nuo kaksi? Ne on tulla ihan... saametrin päässä jo eellä. Niinku mitä ihmettä? Miten se on mahdollista? Joo. Okei. Nyt pitää taas toivottaa yksi kisa jäljellä vielä. Ja ollaan niinku... Ollaan niinku kolmas vähintään. Mitä? Ei oo totta. Joo, restarttia vaan. Tuo oli niinku... Tuo oli huijaus. Ihan suoraan sanottuna ei voi mitään. Eikö vaan alusta? Sori nyt kaikille. Jos niinku tulee missään, niin mä otan välillä tälle otan alusta homman, koska... Tuosta hyppäsin ennen kyllä mitään merkkiä tule. Niin nyt varmaan käy huormi kuin äsken. Tehdään vielä enemmän jälkeen. Kaasuhan nytten kunnolla. Niin. Tämä vasen puoli nyt piettää itse tässä ja... Sitä taas menee kädessä nuo kaksi muuta karkkuu. Joo. Niinku miten ne voi olla noin nopeita? Ellei ne ottaa huijareita oo. Ja tästä nyt vaan pitää saada kunnon vauhti tässä suoralla. En saa niinku menettää missä nimessä vauhtia. Niinku just tuolta tulee molemmilta puolta autoa ohi niinkö. Nyt ollaan niinku samassa kohdassa kuin äskenkin, eli... Ollaan samalla sijalla, niinku näette. Ollaan jopa ehkä niinku... Vähän jäljessä enemmän kuin äsken. Eli niinku nyt sä näette... Otin alusta, niin oikeastaan mittaista hyötynyt. On niinku samassa kohdassa. En vain nyt sitä niinku checkpointtia missannut siitä. Joo. Nyt vaan sitä ajetaan kolmosena maaliin ja toivon mukaan tuolla takana on ne, mitkä on meidän lähellä, eikä tuolla eellä. Nyt on kova hyppyri. Oi oi, miten korkee. No niin, nätti pomppu, jotta positiivista tähänkin jaksoon. Ollut vähän tämmöstä niinku raivoa melkein havaittavissa nytte tämän mestaruuskamppailun kanssa. Kilpailu kovenee, niin tunteetkin alkaa nostaa pintaa. Ei saamari. Melkein niinku pelkästään meitä tuossa kaikki sijaani. Joo, kolmas. Ja nytten sormet risti, että ne on meidän takana ne kaksi muuta. No, niin sillähän ne oli meidän eilä justiinsa. No. Ja nytten sitten loppuko tämä... se loppu siihen. Eikö okei, kolmas.
Vuoliko riitti noihin palkintoihin? Okei. Saattiin spinni, superspinni varmaan nyt saadaan tästä. Joo, kyllä. Kyllä, kelpaa. Eli siinä oli vaan nuo kolme kilpailua. Niin meni alussa sinne väärään paikkaan oikeesti. Se ei ollut mikään... Se oli vaan niinku muistikatkos mulla. Ja nyt saatiin kumisaappaat palkinnoksi, jes. Ei muta sitten roisku ohjaamo. Jos roiskuu, niin sitten ei mene kengät märääks kun kumpparit, jes. You're racing against no niin, only hardcore okay. Cross-country drivers now. No niin, kiitos, kiitos. They carry their own tools and sleeping bag. Welcome to round 5 of the cross-country racing series. No, se oli ihan mukava mestaruuskamppi. Mennään tuonne saareen, katsotaan mitä tuolta löytyy. Ja sitten ruvetaan lopettamaan, koska... Niin on tuon valmis. Koska nyt tänään ei oikeastaan muuta ole luvassa. Saatiin tuo mestaruuspaketti ja oltiin toisena 2 pisteen olla. Mutta kun yksi kisa voitettiin, niin saatiin se superspinni sieltä ilmaiseksi ja... Oli niinku ihan jees. Joka asia tällä tasolla se ei mikään huono oo. Tietenkin se restartti vähän harmittaa. Tai niinku voi jotakin harmittaa tai huijasin, mutta... Kyllähän se pelissä suurin osa käyttää sitä... Sitä rewindiäkki, millä niinku voi sitten kelata taaksepäin, niin... Se on vielä huurempi kuin tuo uudesta aloitus. Hetkinen, onko se saari mukaan tuolle? Katsotta... Joo. Ja nyt toivon mukaan, ei ole vesi liian korkeeta. Mennään toi saareen pääsee. Tää saarissa on varmasti jotain niinku... Ahaa. Siinä näköjään ei sitten voi mennä niinkö. Ehkä tuolta puolelta voisi mennä, mutta tuskin tuon niin syvää pakosta. No tuonne kyllä voi päästä tuonne. Mennään tähän loppuun vielä tulla käymään. Jos sitä nyt löytyisi semmonen boardi meille, joku vaikka 10 000. Semmonen ultimaattinen expa boosti tähän loppuun, syvää. Ja kohta vaan nuo spinnit vielä tähän loppuun, mitkä saatiin palkinnoksi. Ja niinku sit sen jälkeen ruppeen keräämään taas uusia. Eli ajatella itestä ja... Taas johonkin jakso viikon päästä tyyliin ja vaattaa sitten nuo... kertyneet spinnit pois. In 400 meters, turn right. Joo, en käynyt ite oikeelle. Mennään tästä niinku... Tästä vaan suoraan tälleen. In 200 meters, turn left. Ja tällä sitä hypäättää vasemmalle. Mikäs pakka täällä, joku puisto. Mä oon täällä käynytkin ennen, ei mitään. Ja siihen se tökkäs just. Nyt niinku mennään täältä. Mun on haamarsin täällä menossa. Kuka meni naimissiin? Kuka myöntää? Ja sit täältä vajeittää näitten mehtien läpi vähän oijottaan. Mikäs tuolla, kun tommonen ei ollut latoa. Täältä näin. Kun niinku peli jo jäänyt tietä pitkin, en ymmärrä minkä takia. Niinku miksi se voi näyttää just tämmöstä off-road reittiä. Aina on tuo sama asfalttitiereitti tulee. Joo, se on se talokki, mikä vois ostaa, mutta... Mun on varmaan aika kallis tuo, niin en välttämättä halua ostaa. Aha. Semmonen. Siinä on yksi kyltti. Kyllä. Ainakin tässä laiturin okassa yksi. Kiitos. Tämäkin tulee tarpeeseen. Aha. Seko jää tähän sitten kiinni. Ei sentään. Eka tolle. Just. Just. Se oli hyvin ajettu klapaa. Niinku, joo, kyllä tuonne saari on pakko päästä, niinku näette. Siellä on valota kaikki, se on toinenkin kyltti, kyllä. Tänne vaan, kannatti tänne tulla. 5 000 kyltti, ui, nyt hemmotella. Täällä saarissa varmaan on muitakin kylttejä. Kun tämä yksi.
Niinku näitten ehtiminen on tosi mukavaa, kun tuolla vajeilla jollain maastolilla ehtiillä kylttejä, niin se on aika mukavaa puuhaa. Ja sitten, kun täällä on enemmän näitä. Onko enemmän? Ainakin mökissä pallaa valot, eli täällä joku assuu. Nyt vaan tämän saarikäivän sitä äkkiä läpi. Joo. Näyttää siltä, että täällä ei oo enempää. Oli vaan tuo yksi merkki. No tuokin kyllä kelpaa mulle. Joo, tämmönen. Reissu tuli tänne tehtyä tällä kertaa. Joo, ei tällä muuta oo. Nyt vaan ajetaan ne mantelille takaisin. Tästä näin. Elä uppo, please. Tää vieläkö yrittää tonne isompaan saareen mennä. Minä kyllä veikkaan, sinne ei pääse, mutta tuolla voi tulla. Hei, he maisema. Tästäkin saa ilmasta expaa. Otetaan tämä nyt tästä talteen. Mutta joo. Vieläkään vain tuon saarikkaa, että se ruvetaan lopettamaan ja ensi jakso on varmaan taas jatketaan tää kampanjan pelaamista ja nytten sitten mä tässä varmaan illalla pelaan ja tulen ehkä osaan itekin ajamaan nyt tuossa muutaman kisan, niin saattaa olla, että on tullut muutama levu lisää ja sun muuta. Joo, nyt tästä tuonne saareen mennä. Tuollakin on pakko olla joku kyltti. On sen näköinen paikka. Vaanko sittenkään täällä? Onko tämä tyhjä? Aika jännä, jos täällä ei ole yhtä kylttiä. Aha, katsotaanpa nyt. Täällä on uusi Lato löytä. Joo, kiitos. Kiitos, tiedosta muutakin on mukava ehtiä. Onko tuolla kyltti tuolla? En tiedä. Mutta joo. Niin kuin näette, tätä saariakin täällä pystyy käymään läpi. Entäs pääsekö tänne? Ei, tuonne ei pääse, okei. Jahas. Okei, se oli siinä se homma nyt. Kiitos kaikille. Oli taas ihan mukava jakso, vaikka nyt menikin vähän tossa läheltämishommiksi osaan, niin oltiin tokaa silti mestaruustaistossa ja saattiin, aina ne spinit pyörittää, joo. Saatiin hyvät niinku palkinnot sieltä ja nyt käytetään tässä ne palkinnot sitten hyväksi, eli avataan spinit pois. Nyt anna kultasta. Joo. Minä niinku voin vaadu, että nämä spinit on aivan skämmejä. Ne on ihan paskoista, ikinä saa mitään. Nyt niinku kahto kesästä tulee 100 000 ainakin, tai auto. Vaikka nyt saa vain yksi spinni. Joo, 100 000, mistä arvasin? Joo. Ja nyt tulee auto. Näin, mistä arvasin? Tämä on kultainen auto. Is one of the rarest cars at the festival. No niin. What can I say? When you play the wheel at Horizon, you don't. Tuo on varmaan aika arvokas tuo auto. Niin jos tuonkin laittaa kauppaan myyntiin, tuosta voi saada hilloa jopa, katsotaanpa. Joo, 10 000. Okei, 10 000 hinta. Kuka haluaa ostaa? Jos ilmoittaa, että mä laitan tämän huutokauppaan, saatte 9 000. Onko täällä mulla niinku mitään muuta arvokasta, tuota äkkiä? Sori, että tämä jakso venyy tässä, mutta tämä on 2 000. Joo. Tuo on niinku 10, tuo on minun arvokkaan auto. Entäs onko täällä niinku täällä mitään? Ei. Tämä on 10 000, miettikää, 10 000 000 euroa, tai niinku krediittiä. Tuommoista rumaasta Ferrarista. Testarossa, mutta joo, kiitos, laittakaa mielipidettä tuosta autosta. Haluaako kukaan ostaa? Jos haluatte, niin laittakaa kommenttia. Muuten se on morjens.